Hyvää päivää ja terveisiä Kuivajärveltä Kainuusta, aivan Suomen itärajan tuntumasta. Tästä mun selän takaa alkaa Murhisalon suojelumetsä, joka on 65 neliökilometriä lähes koskematonta metsää ja vanhaa kainuulaista salomaata. Ja mä haluan lähteä tutkimaan sitä. Alueella kulkee retkeilyreitti, siellä on pari laavua, nuotiopaikka. Tehdään sillä lailla, että mennään tänään merkattua reittiä pitkin ja katsotaan niitä maisemia, mutta sitten huomenna tehdään koukkaus reitin ulkopuolelle ja saadaan sitten vähän enemmän seikkailufiilistä siitä, kuin mitä pelkästään viittapolulla kulkiessa sais. 2 yön yli on tarkoitus viipyä. Tervetuloa mukaan reissuun. Liikkeelle lähdetään Kuivajärventien parkkipaikalta. Tää on tämmönen hyvin koruton hiekkakenttä vaan tässä metsän reunassa ja tonne sitten lähdetään. Siitä sitten liikkeelle ja metsän suojiin. Nyt on tosi lämmintä, mutta tuntuu silti liioittelulta, että nyt on oikein hellevaroitus voimassa. Että nyt on 25 astetta lämmintä, se on kuitenkin ihan normaali kesälämpötila. Joskus tulee vähän semmoinen fiilis, että kauhean pienestä nykyään varoitellaan koko ajan. Se on kyllä sanottavaa, että kyllä tuntuu pahalta vetää kumisaappaat jalkaan tämmöisenä päivänä, mutta mä tarviin niitä huomenna, kun pitää kumminkin mennä jotain suokohtia yli ja näin. Mä en vielä pari viikkoa sitten tiennyt koko Murhisalosta mitään tai en ainakaan muistanut kuulleeni tästä koskaan, mutta mä luin semmoisen artikkelin tästä, että 80-luvulla luonnonsuojelijat taisteli tämän suojelualueeksi, että täällä oli jo metsäkoneet paikalla ja tieuraakin oli tehty tänne alueelle jo, mutta ne onnistu sitten estämään ne hakkuut täällä ja tää on nykyään sitten suojelumetsänä ja sain siitä sitten kimmokkeen, että täällähän pitää lähteä käymään ilman muuta. Tulin tuossa tommosen pienen Rönnin vaaran yli ja matka jatkuu edelleen reittiä pitkin kohti Murhijärven laavupaikkaa, jonne on 6 kilometriä linnuntietä. Siihen sitten mutkat päälle. Se Murhijärven laavu on tähtäimessä ensimmäisen yön yöpaikaksi. Jotenkin musta tuntuu, että ei ehkä ihan koko painolla kannata nojata tohon kaiteeseen. Se oli Saarijoki ja se laskee tuolta Saarijärvestä, joka saattaa ehkä ihan pikkusen näkyä tuolta tästä katsottuna. Ja toi Saarijärvi on joku tommonen tosi matala suolampi. Ei nyt varsinaisesti kai ihan järvi kirjaimellisesti.
Mä luin, että täältä voi löytää niin vanhoja pitkospuita, että niissä on Ruotsin valtakunnan leima. Eli onko se nyt sitten ennen vuotta 1809 tehtyjä pitkospuita, kun eikö silloin Suomi siirtynyt Ruotsin vallan alta Venäjän vallan alle. No äskeiset ei nyt varmaan ihan niin vanhoja ollut, mutta ei kyllä mitään uusiakaan. Siinä on Kirnulampi. Täälläkin on laavu, mutta mä en mene nyt käymään siellä, koska mä tuun sitten toiseksi yöksi tänne suunnitelman mukaan ja mä säästän sen spoilaamatta sen kokemuksen sitten huomiselle, että minkälainen se laavupaikka on. Karhu hyökkää kohta mun kimppuun, että älä syö kaikkia meidän marjoja. Ne on niin hyviä. ,8 Murhijärvi laavu, eli se mun määränpääni. Eikö se ole muuten jotenkin sympaattinen toi Murhijärvi? Se ei suoraan sano, mutta se vähän niin kuin vihjailee, että tapahtuipa kerran Murhijärvellä. ...1800-luvun pitkokset ei varmaan ole kyllä näin sileitä. Onkohan niissä semmonen kirveen, niin kuin veistokirveen jälki se semmonen... Vois kuvitella, että olisi. Vai olisikohan ne halkaistu jotenkin kiilaamalla ne lankut, ettei siihen jää mitään veistojälkeä. Ja mielenkiintoista. Tässä on nyt varmaan sitä tien pohjaksi aiottua linjaa. Tästä on niinku puut kaadettu, sillä on tommonen niinku lovi metsässä tommosella niinku linjalla. Salaman lyömä kuusi taas. Latva on niinku kuollut ja siellä niinku päällimmäiset oksat näyttää niinku, että ne on mustia, että ne on niinku palanut. Sitten ihan juureen saakka tulee semmoinen kierteinen haava niinku alas tuolta latvasta koko ton puun matkalta. Just viime reissullahan mä näin tommosen salaman lyömän kuusen. Siitä oli vaan irronnut paljon isompia palasia ja tosta semmoista pientä sälettä. Mut joo, toivottavasti ei ole mikään etiäinen, nyt kun mä näen noita jatkuvasti. Tai ainakaan mikään huono etiäinen. Kourallinen hillaa välillä aina nassuun, niin on mukavampi tallustella. Näitä on todella paljon. Tosi helppo kerätä tommonen niinku kourallinen ja syödä tässä ohimennen.
täällä Murhijärven laavu ja Murhijärvi. Kyllä nyt on vieteri lopussa, jotenkin pitää hetki istua ja ihmetellä ennen kuin rupean tekemään ruokaa. Mä jo innostuin hetkeksi, että onko tässä niinku vene käytössä vapaasti, kun tuossa laavussa roikkuu pelastusliivejä useammat ja tuossa on keltainen vene tuossa rannassa, mutta ei kyllä toi lukossa on toi vene tuolla, että joku paikallinen varmaan pitää venettään tässä ja liivejä laavussa tai jotenkin tällä lailla. Ei pääse soutelemaan. Se olisi juhlaillallinen tänään, eli tölkkilihapullia ja makaronia. Yksinkertaiset asiat on usein parhaita. Täällä on oikein tämmönen piknikkipöytäkin tässä. Kyllä nyt kelpaa. En viitti kauheasti ruveta kehumaan ruokaa, koska mä en ole tavannut ketään ihmistä, joka tykkäisi tölkkilihapullista niin kuin mun lisäksi, niin annetaan sen nyt olla sen kehumisen ja todetaan, että makunsa kullakin. Mä ajattelin, että mä voisin mennä ongelle tuohon seuraavaan niemennokkaan tonne. Se näyttää ihan hyvältä paikalta. Tässä on kauhean matalaa tässä laavun edustalla. Ja mulla on tuossa onki ja matoja mukana, niin vois mennä koklaamaan, saisiko jotain kaloja paistettavaksi.
No joo, siinä oli kovaa syöntiä, mutta pieniä kaloja toki. Mutta onko tässä nyt 4 ahventa ja 1 särki vai mitenköhän se meni? Mä vähän sekoisin laskuista, kun mä laitoin pari pientä sinttiä pois, semmoista ihan pientä, mutta kyllä näistä nyt pienet iltapalat tulee, kun laittaa vähän suolaa ja hiilloksen päälle kypsymään. Mä perkasin kalat, mä nyljin ahvenet ja suomustin särjen, kun ei sieltä saa nahkaa pois. Mä ajattelin, että laittaisinko mä peräti folioon nää, koska mä otin vähän foliota mukaan. Ja mä en halua, että noi kalat palaa kiinni tohon ritilään tuossa nuotion päällä, niin mä taidan laittaa ne sitä silmällä pitäen folioon. Sitten suolaa. Kalamaustetta. Pippuria. Joo, ne saa olla hyvän tovin tossa hiljaisella tulella. Sehän oli hyvä pikku iltapala, 5 kalaa. Mä en olekaan aikaisemmin foliossa tehnyt pikkukaloja tollain. Onnistui hyvin, toki ne oli tosi kauan tossa, että sillä varman päälle kyllä kypsensin. Huomenta. Yö meni oikein mukavasti ja sain hyvät pitkät unet sitten lopulta, kun mä heräsin ensin vähän turhan aikaisin aamulla, mutta sain vielä sitten unen päästä kiinni ja nukuin vähän lisää. Niin nyt on oikein hyvä fiilis kyllä, että on levännyt olo ja näin. Mä laitoin tuosta aamupalat tulemaan ja keräsin vähän hillaa tuosta viereiseltä suolta puuroon.
No niin, näillä eväillä tähän päivään. Eiköhän se tästä. Vitsi miten rauhallista täällä on. Voisi sanoa, että niin kuin täydellisen rauhallista. Ei ole yhtään lentokonetta mennyt yli eikä mitään. Ei mitään moottorin ääntä ole kuulunut mistään eikä ei mitään mikä muistuttaisi niin kuin ruuhkaisesta sivilisaatiosta jotenkin. Valtakunnan rajakin on ihan tuossa vieressä, mutta sitäkin valvotaan niin hiljaisesti, että ei ole sieltäkään kuulunut yhtään mitään. Ainoa mikä rikkoo hiljaisuuden on semmoiset loiskahdukset välillä, kun tuossa on paljon tuommoista matalaa vettä ja rantaa, niin hauet siellä saalistaa. Niin välillä kuuluu vähän pienempi loiskahdus, kun pikkuhauki hyökkäilee siellä ja sitten välillä semmoisia isoja loiskahduksia. Vähän isompi kala käy jonkun saaliin kimppuun siellä. No niin, tämän päivän suunnitelma olisi siis kiertää tuolta nämä Murhijärvet ja sitten täältä itäpuolelta järveä ylittää pari virtaa täältä ja palata tälle polkureitille sitten, millä eilenkin oltiin, ja sitä pitkin sitten Kirnulammelle, joka oli se edellinen laavupaikka tänne tullessa ja sinne sitten ensi yöksi. Tuossa järvien kiertämisessä onkin monta kysymysmerkkiä sitten, mistä ei ole mitään tietoa ja pitää vaan mennä sitten katsomaan, että nyt ollaan siis tuossa laavulla. Tästä lähdetään ensin vähän matkaa merkattua reittiä pitkin tuonne pienen Murhijärven päätyyn. Sitten tuossa kohtaa hypätään reitiltä pois, seuraillaan Murhijärven rantaa siinä, kunnes tullaan Murhikoskelle. Siinä on myös joku kivikautinen asuinpaikka muuten tuossa. Tuskin siinä mitään näkyvää on, mutta täytyy muistaa katsella siinä kohtaa, että minkälaisessa paikassa kivikauden ihmiset on tykännyt asustaa. Mä toivon pääseväni tuosta koskesta yli aika helposti tästä jostain ja sitten jatkan itään tänne Murhijärven koilliskulmaan sitten, missä tulee myös toi valtakunnan rajan suojavyöhyke vastaan sitten ja tosta sitten rantaa pitkin tommoselle jollekin vanhalle reitille. Tai mä en tiedä onko se niin vanhakaan, mutta sen mä tiedän, että mitään kovin ehjiä pitkoksia siellä tuskin on, että siinä on yksi kysymysmerkki sitten, että tolle polulle ja siellä tulee vastaan tommonen Miinan kivi, joku isompi kivi siellä mettässä ja siihen liittyy semmoinen kuin kansantaru tai semmoinen, että joku paikallinen tietäjä kantoi sitä valtavaa kiveä niin kuin selässään ja sitten kompastui ja pudotti sen siihen. Ja täytyy muistaa katsella tuossa kohtaa sitten sitä. No sitten täällä tulee, näistä ei ole kyllä mitään tietoa, täällä on sitten pitkostettua suokaistaletta, tuossa ei mitään käsitystä, että miten siitä sitten käytännössä, mutta toivottavasti pääsee, ettei tarvitsisi kääntyä takassa ainakaan. Sitten täällä tulee vielä pidempi, samanmoinen, missä on myös puro vielä sitten siinä reitillä, että nämä on kysymysmerkkejä nämä. Ja sitten jos siinä ei ole tarpeeksi, niin sitten on vielä 2 virtaa ylitettävänä, että sitten tulee tuommoinen Siikakoski, mistä mä toivon pääseväni yli sitten aika helposti. Ja sitten vielä tämmöinen Kuivakoski. Niin noista olisi tarkoitus sitten päästä yli. Ne saattaa olla ihan helppoja, tai sitten ei. Että veden määrä ei ainakaan täällä nyt niinku vaikuta mitenkään ylivoimaiselta, tuommoiset niinku virtaukset ja noin. Yleinen veden korkeus, mutta joo, siitä sitten Kuivakoskelta takas polkureitille ja sitten, mikä toinen oli, Kirnulampi, toi laavu, mihin mä sitten tähtään ensi yöksi. Saas nähdä miten käy. Toi reitti on niin kuin linnun tietää, tai niin kuin suorilla viivoilla mitattuna 10 kilsaa, niin käytännössä varmaan 15 ainakin sitten tulee. Joo, siinä on aika monta tuommoista kysymysmerkkiä nyt tässä matkan varrella ja sitten kyllä harmittaa, jos siellä niin kuin loppupäässä sitä kierrosta tuleekin joku semmoinen, että päättää kääntyä takaisin, niin tulee kauhean
marssi niin kuin sitten turhan takia toisaalta, mutta mä palaan sitten varmaan niin kuin tälle laavulle sitten, jos tuolla tulee joku tenkkapoo vastaan semmoinen, mistä mä en niin kuin uskalla mennä tai että on jotenkin liian hankalan tuntusta, ettei huvita riskeerata tai sillä tavalla. Mutta sehän tässä on se hauskuus, että menee itse katsomaan ja tutkimaan ja käyttää niin kuin omaa päätään, omaa järkeensä ja omaa ongelmanratkaisukykyä ja koittaa niin kuin selvittää, että mistä olisi järkevin mennä. Ja sillä tavalla joskus ne menee ihan vihkoon ja joskus ne menee ihan hienosti, että tämäkin selviää kyllä tänään, että oliko noissa mitään järkeä noissa mun suunnitelmissa. Sitten menoksi kompassi vaan ranteeseen ja reppu selkään, niin kaikki on valmista. Tossahan ei tarvitse nyt mitään suunnistaa alkuunsa, kun seurailee vaan noita järven rantoja, mutta siellä myöhemmin sitten pitää ottaa ihan umpimettässä kyllä suuntaa. Mä keitin litran järvivettä juomapulloon tosta vielä mukaan ja mä join siis kaiken mun vissyn eilen. Mä olin kuvitellut sillä lailla, että se riittäisi parille päivälle, mutta mä join sen kaiken eilen ja mä en oikein ota selvää tämän alueen vesistä, että ne on tommosia sameita ja tommosia, niissä kasvaa paljon kaikkea ja tommosia matalia vesiä. Pieniä hörppyjä varmaan voisi juoda ihan semmosenaankin, mutta sitten kun pitää oikein niin kuin nesteyttää itteensä, että pitäisi juoda puoli litraa tai litra vettä, niin sit pitää olla kyllä vähän tarkempana, että mitä suuhunsa kaataa. Hei hei Murhijärven laavu. Mä palaan kyllä, mutta toivottavasti en nyt heti tänään. Etana vauhtia liikkeelle. Voi tulla aika tiukka päivä tässä lämpötilassa. Pieni Murhijärvi. Tämä on muuten nyt sen Kivikautisen asuinpaikan sijainti. Ja Murhikoski kohisee tuolla. Olisikohan tossa sopiva kannas? Olipas se rasittava ylitys, mutta pääsin. Mä en päässyt sitä linjaa, mitä mä katoin siinä, että siinä syveni vesi jonkun verran. Ja mulla ei ole nyt kahluukenkiä mukana. Mä en oikeastaan tiedä, että miksi ei oo. Et mä en varmaan sit pitänyt tätä sillä lailla oikeana vaelluksena kuitenkaan. Niin. Se on usein hankalaa, kun on repun paino selässä ja jos ei ole mitään kenkiä jalassa, niin se voi niinku olla kyllä tosi huono jalkapohjille. Et mä etin nyt sitten tosta kärsivällisesti vaan reitin, mistä mä pääsin saappaat jalassa, että en ruvennut avojaloin kahlaamaan. Mun olisi parempi sit löytää reitit niin kuin tuolla edessäpäinkin, koska mä en ihan helpolla ole tähän sitten palaamassa kyllä uudestaan. Sitten vaan eteenpäin. Nyt saa hetken kävellä metsässä ihan rauhassa. Ja sitten seuraavat semmoiset mahdolliset hankalat paikat on sitten soita tuolla muutaman kilsan päässä.
Se on Kaleton, pieni järvi tässä matkalla. Ihan kohta tullaan rajavyöhykkeelle. Strastvujje, meni asavuuta lileiniö. Pitää aina olla kenraaliharjoitukset tässä ennen rajan läheisyyttä, että jos kumminkin kävelee liian pitkälle. Se on hyvä semmoinen nyrkkisääntö täällä rajan läheisyydessä liikkuessa, että jos iso vihainen palveluskoira roikkuu reidessä kiinni, niin siitä tietää, että on kävellyt liian pitkälle. Mä ihmettelin ensin, että miksi täällä on tämmöisiä pallukoita, tämmöisiä niin kuin retkireittimerkkejä, mutta tosiaan täällähän on kulkenut se itärajan retkeilyreitti. Se on pitkä vaellusreitti, oliko se 160 kilometriä peräti, mutta ne on jättänyt sen huoltamatta. Sitä huolletaan enää jotain tietyiltä osuuksilta nykyään, ilmeisesti ihan vaan murto-osalta siitä alkuperäisestä. Murhijärvikin sieltä putkahti näkyviin. Siinä on pitkospuu jo jäänyt sammaleen alle hyvinkin, mutta ei tainnut vieläkään olla sitä 1800-luvun pitkosta. Siellä Murhijärvi avautuu vähän isommin. Vielä aamulla kattelin tuolta vastarannalta jostain. Tämä on se Miinan kivi, jonka tarinan mukaan kylän tietäjä kantoi selässään tänne ja pudotti tähän. Se on varmaan ollut väkevä ihminen, kun on noin hieno tarinakin keksitty. Se tietäjä on siis kyllä ollut ihan oikeasti olemassa. Sen sukua asuu käsittääkseni vieläkin noissa Kuivajärven ja Hietajärven kylissä tällä alueella, että se ei ole kyllä sinällään tarua se juttu, mutta olisikohan tämä kivi ollut sille jotenkin tärkeä paikka sitten, että se on niinku käynyt täällä ja joku on niinku keksinyt semmoisen tarinan sitten. Mehän ollaan nyt siis Kalevalan syntysijoilla täällä, että suurin osa Kalevalan teksteistä on kerätty näistä vienankarjalaisista kylistä, Kuivajärveltä, Hietajärveltä ja muista, mitkä on jäänyt sitten rajan taakse myöhemmin, mutta monenlaista tarinaa on varmasti ollut ja tällä alueella on ollut tosi merkittävä vaikutus niin kuin semmoiseen suomalaiseen identiteettiin ja sen syntymiseen aikanaan. Tämä on nyt ensimmäinen suo-osuus, mitä mä kartan perusteella ajattelin, että onkohan hankala kulkunen, mutta ei ole. Oikein on kuivaa ja tämmöistä. Mä en ole tällä hetkellä sillä reitillä edes, mikä on merkattu karttaan niin kuin pitkospuureittinä, että se on niin jossain piilossa tuolla. En mä oikein meinaa pysyä sillä. Oho, nyt on vähän heikon ja vanhan näköinen silta kyllä autiopurolla, mutta onneksi vieressä on kapeampi kohta, mistä voi hypätä yli. Eipä ollut tällä pidemmälläkään suopätkällä sinällään mitään ongelmaa sen suon kantavuuden kanssa. Et tulin ihan sitä reittiä, mikä oli karttaan merkattu niin kuin pitkospuureittinä, mutta
mitään pitkoksia siellä ei ole ja hädin tuskin edes mitään polkun jälkeä, että ne pitkokset on varmaan jossain siellä turpeen alla, onkohan ne sitten ne ruotsalaiset pitkospuut siellä, en tiedä. Nyt alkaa kyllä niin kuin rasitustaso olla sitä luokkaa, että tarvii varmaan vähän pitää taukoa. Mulla olisi vielä 4 kilsaa Linnuntietä, mutta todellisuudessahan mä en tietenkään ihan sillä matkalla perille pääse. Tämä on nyt sitten Hietajoki ja Siikakoski. Tuossa on näköjään Majavan pato, mä koitan päästä sitä pitkin yli. Aika hyvä. Mä oon joskus aikaisemminkin mennyt Majavan padon päältä, niin mä tiesin, että ne saa sen aika tukevaksi, että se kannattaa ilman muuta testata ainakin. Eikä ollut mitään ongelmaa muuta kuin vähän tasapainoilun kanssa. Nyt on enää 1 virta sitten välissä reitillä, että muuten on esteet selvitetty. Tää viimeinen ylitettävä on Kuivajoki ja siinä on semmonen kohta kuin Kuivaskoski. Kartan mukaan siinä on 1 semmoinen kohta, missä se menee käytännössä kuivalla, kovalla maalla se virta siinä, niin mä koitan siitä kapeasta kohdasta yli. Se on siinä. Vielä on käveltävää, mutta ei pitäisi olla soita eikä virtoja välissä enää. Se oli ihan älytön lenkki. Se oli jotenkin ihan älytön ja mä alan olla niinku aivan loppu. Mutta nyt ei tarvi muuta kuin seurata polkua sinne laavulle ja sit vettä, ruokaa, kahvia ja lepoa, jalat ylös. Voi jestas. Mutta onpahan kaunis paikka. Todella kaunis maasto tämä.
Ajattelin tehdä iltaruoksi ihan tommoset makkaraperunat foliossa, eli 4 perunaa, 1 sipuli, pari makkaraa. Niin, tää on hyvin yksinkertainen valmisteluoperaatio tässä. Mä otin vielä makkarat syrjään hetkeksi. Mä haluan suolan ja pippurin näille perunoille tohon suoraan, niin laitan ensin. Sopivan huonosti palaa toi nuotio, niin se sopii tommoseen kokkaamiseen paremmin kuin korkeat kuumat liekit, niin ei pala sitten ruoka ihan karrelle toivottavasti. Nythän on siis jo keskiyö, on jotenkin tosi semmonen niinku raukea fiilis ja semmonen, mutta ei vielä oikein nukuta, niin mä tarviin ruokaa. Tossa tuli nyt aika tommonen runsas iltapala, mutta menköön. Mä en aio kantaa mitään perunoita pois täältä, että nyt kun mä oon ne tänne kantanut ja tuolla Murhijärven ympäri kantanut niitä, niin ne menee nyt ruokaan ja sillä selvä. Toi on tosi kuumaa, voisi antaa sen hetken jäähtyä, niin sitten voi syödä vähän paremmin. Mä en tiedä nyt mitä kello on jo, mutta se on varmaan aika paljon. Ja mä laitoin tuon ruuankin tietysti aika kuumaan, että se kypsyisi nopeampaan, ettei kestä tuntitolkulla. Pääsee nukkumaankin sitten ja näin. Olen ollut aika väsynyt tässä nyt sen patikan jälkeen ja tyytyväisenä vaan tässä, että saa istua ja olla. Eikä ole mitään huomenna mitään kiirettä mihinkään ja näin. Niin voi nukkua niin pitkään kuin unta riittää ja sillä lailla. Mä oon tosi tyytyväinen, että mä lähdin sinne kiertämään sitä Murhijärveä, että mä olin aika lailla 50-50 sen kanssa, kun mä olin eilen aika väsynyt ja sitten mä jotenkin ajattelin, että miksi mä tämä aloin vähän selittelee itselleni sillä, että miksi mä eihän mun mikään pakko ole mihinkään mennä, että mä voin vaan onkia siinä ja paistaa kaloja nuotiolla ja jotakin semmoista. Mutta kyllä mä oon tosi tyytyväinen, että mä lähdin, että ihan eri lailla pääsi sinne maaston sisään tietyllä tapaa ja sai hyvää kuvaa tästä alueesta ja sillä lailla, että lähti vähän omille teilleen ja tosi hyvä fiilis tuli siitä, vaikka nyt onkin energiat alhaalla ja semmoinen raukea olo, mutta huomenna on sitten vaan tyyliin, onko se joku 2 vai 3 kilsaa autolle, että siitä nyt selviää vähän heikommallakin voinnilla tai jaksamisella kyllä tarvittaessa.
huomenta, tai ainakin huomenta. Meni vähän myöhäiseen se nukkumaan meno siinä, että 2:00 katoin kelloa viimeisen kerran. Ja oli kyllä niin kaunis taivas ja kaunis kesäyö, että ihan uskomatonta, mutta sitten kun oli syönyt ja meni maaten, niin puhutaan varmaan ehkä minuutista tai 2, että nukahti, että kyllä niin rätti väsynyt oli ja jalat oli kipeät ja raskaat ja oli semmoinen niin kuin rasittunut olo. Kyllä tunsi niin sanotusti tehneensä jotakin, mikä on ihan hyvä. Taitaa olla reissun lämpimin päivä. Ihan on hiki pinnassa, vaikka ei tee mitään. Että se on muistaakseni 27 astetta, että ihminen hikoilee, vaikka ei tekisi mitään. Tai sillä lailla mä muistaisin lukeneeni joskus jostain, mutta en kyllä muista lähdettä, että se on saattanut olla jotain ihan huuhaatakin. Mutta kyllä se niin kuin sinällään aika järkevältä kumminkin tuntuisi, että jossain vaiheessahan sitä sitten vaan on koko ajan semmoinen niin kuin hikinen tunne, vaikka ei tekisi mitään. Eilen mä join 4 litraa, sit plus mitä ruuasta tulee vettä, niin mä keitin sen 1 litran sitä järven kiertoa varten, no sen mä join aika nopeasti. Sitten mä join Murhijärvestä pullollisen vettä niin kuin semmosenaan keittämättä. Ja sitten kun mä tulin tänne, ja mikä tää nyt oli, Kirnulampi, niin tästä join sitten pullollisen vettä keittämättä. Ja sitten mä keitin vielä teetä litran siinä viimetteeksi, rooibos teetä. Kun siinä kun keittää vettä, niin sehän kestää se jäähdyttäminen tietysti jonkun aikaa, niin sitten jos aikoo juoda sitä semmosena lämpimänä, niin sitten mun mielestä se on kivempi, että siinä on joku maku siinä vedessä, niin mä tein sitten rooibos teetä ja join sitä litran vielä ihan viimetteeksi sitten ennen nukkumaan menoa tai siinä niin kuin viimeisen tunnin aikana, mitä olin valveilla. Ja ei tarvinnut nousta edes tarpeille yöllä, että tarpeeseen tuli sekin nesteytys. Iso haukka kaarteli äsken tuolla vastarannan puolella. Näyttäytyisiköhän se vielä? Iso ja komea lintu oli. Se oli varmaan kanahaukka. Se taisi jatkaa kierrostaan johonkin muualle. Ne on pitkiä minuutteja, kun jäät odottamaan sillain niin kuin odottamaan, että näkisi jonkun linnon tai jonkun. Tulee aika pitkäksi kyllä nopeasti. Mä annoin aamupalankin jähtyä ihan kylmäksi, kun on jotenkin semmonen, että ei halua nyt kuumaa ruokaa mahaansa täyteen heti aamusta. Muutenkin hikipinnassa koko ajan. Nyt on kyllä vähän haikeat tunnelmat lähtiessä, mutta tämä reissu on suunniteltu tämmöiseksi 2 yön ja 3 päivän reissuksi, niin mun on nyt aika lähteä autolle päin, mutta onpahan hieno maasto, ei voi muuta sanoa. Mä oon jotenkin nyt aivan ihastunut näihin Kainuun takametsiin. Elimyssalo, Murhisalo. Tämä syrjäisyys ja rauhallisuus on täällä jotain erilaista kuin mitä mä oon kokenut muualla. Ja mä kun oon ensisijaisesti metsien ystävä, niin nämä mäntykankaat ja pienet järvet niiden välissä ja suot, ne on ihan mun juttu. Harmi, ettei niitä esiteollisen ajan pitkospuita löytynyt, mutta ehkä vielä joskus. Tämä reissu päättyy nyt tähän. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Moikka!